Lähtö 5, taksi Helsinki-yhteistyössä, lähtöauto liikkeellä. Toto 652, troikka lähtö, ryhmä elämiveriset 2120 metriä, ei pois entejä, käsiolman mukaisena ajetaan. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Sisältä 1 Edward Snipes, keskeltä 4 Farfalone ja ulkoa lataa myös kovaa 6 Boss Around leikkaa kärkeen, kun tullaan karteeseen. 3 Lex Liberty laukkaa. 4 Farfalone ja toiselle ensimmäiseksi nyt laukkaa 9 Sweet Muscles. Näin seuraavana matkansa, tai 3. 2 Classic Primavera, tästä väliä sisällä 5 Very Gun Face. Toisella 8 Ivory Donut, nyt 4 Farfalone etenee toista rataa pitkin kärkihevosen kimppuun. Ja Farfalone kärkeen 10-2 ensimmäiset 500 metriä. Hylätään numerot 3 Lex Liberty, Tapio Perttunen sekä 9 Sweet Muscles. Tapani Salojen saari, molemmilla syy pitkä laukko, numerot 3 ja 9 on hylätty. Farfalone, Jere Kiveinen kärjessä, 6 Boss Around seuraa, 8 Ivory Donut hivuttautuu toista rataa lähemmäksi kärkeä, Tuomas Korvenoja ohjastaa, sisällä 31 Edward Snipes. Toinen ulkona 10 Alice E, kolmannelle nousi 11 Nemea Iceman, eteen vaihtoi kuitenkin 10 Alice E ja se nyt kolmatta rataa eteenpäin. Nemea Iceman paraa näin ollen pari jonoon, sen takana 12 Sublime Soa, kierroksen tempo 13.9 ja 10 Alice E nyt vaatii vauhtia numero 4 Farfalone. Sisärataan neljäntenä 2 Classic Primavera, sitten 5 Very Gun Face, 7 Credit to Easy porukan hännillä. Kun mennään tallikarteeseen, 900 metriä lähtöä jäljellä. Taksi Helsingin nimikko lähdössä johtopaikalla 4, Farfalone. Rinnallaan 10 Alice, toinen pari 6 Boss Around, 8 Ivory Donut. Sisällä kolmantena suosikki 1 Edward Snipes, kolmas ulkona 11 Nemea Iceman, neljäs pari on 2 Classic Primavera, 12 Sublime Soa. Nyt on keulahevonen helteessä, 10 Alice E jyrää johtoon. 12.5, kolmas 500, ja kun ovaa liikkuu ulkoratoja pitkin 11, Nemea Iceman etenee hetkessä kärjen ulkopuolelle ja leiskauttaa kärkeen saakka, kun loppukaarteessa ollaan. Vielä Alice pystyy vastaamaan. Kirjaväyliä löytäneet Boss Around, Edward Snipes, joka tulee ulkoa. Ja kyllä Alice lopulta pystyy puolustamaan sisäradan turvin tuota johtopaikkaa Nemea Iceman rinnalla. Tämä kaksikko johtaa muita 10 metriä. Aivan takaa lentää hyvin myös 7 Credit to Easy, mutta kärki vielä kaukana. Siellä tiukiten voittomatsissa 10 Alice ja rinnalta lipuu edelleen 11 Nemea Iceman. Hyvin jatkaa ulkoa Edward Snipes ja 7 Credit to Easy, kolmos matsissa helppoa voittoa lopulta 11 Nemea Iceman ja Hannu Torvinen. Viimeiset 500 metriä. Lähdön 6 esittelyyn aikaa 11 minuuttia. Lähdön 5 voittaa numero 11 Nemea Iceman, Hannu Torvinen tuloksella 13.3.
Neme ja Iceman taksi Helsingin nimikkolähdössä upeaan voittoon tuloksella 13-3. Neme ja Stable Oy on kasvattaja ja omistaja, Heidi Haata ja hoitaja, Isto Kuusma valmentaa ja Hannu Torvinen ohjastaa illan toisen ykkösen. Oikein lämpimät onnittelut. Onnea Hannu ja onnea Neme ja Iceman. Vitsi, oli tosi hienon näköinen suoritus. Jotenkin Hannu tuntuu, että sulla kyllä täytyy olla varaa viimeisessä kurvissakin. Että sä olisit voinut ajaa ohi jo siinä vaiheessa, jos sä olisit näin halunnut. No oikeastaan ei. Että kyllä Riku Hevonen vastasi siinä tosi hyvin, että ei vaan päästy sitten kaiken kaikkiaan ohite siinä. Sitten piti vähän aikaa koittaa ottaa iisisti ja vähän niin kuin koota itse ajatuksia ja antaa hevosen koota ajatuksia ja sitten koittaa uudestaan loppusuoralla. Ja hevonen kyllä tosi hienosti lähti tuohon loppuun iskeen ja voitti kyllä tosi varmasti. No, aika hienosti kuvailtu tilannetta, koska se näytti niin kuin tälleen ulospäin siltä, että sinä vaan istut ja tyydyt kohtaloosi ja sitten annat menoluvan. Ei, kyllä Riku ajoi jalkoja väliin ihan sinne niin kuin loppuun asti, että kyllä ei ollut saumaa siinä vaiheessa kääntää sit kärkipaikalle. Mutta tosiaan hienoa, että hevonen pystyi sitten kuitenkin siitä vielä, että se ei ole aina kaikille ihan helppoa, että kun mennään kovaa ja sitten tavallaan otetaan se paketti niin kuin uudestaan hallintaan ja koitetaan lähteä uudestaan, että hevonen oli tänään oikein hyvä. No hei, lähtöpaikka ei ollut paperilla mikään ihan paras, mutta miten teidän juoksu lähti sitten luonnistumaan? No päästiin oikeastaan tosi hyvin eteneen siihen toiselle raalle kolmanneksi ja oli niin kuin lähdössä etusuoralla kolmannelle ja luulinkin jo, että kerkisin, mutta kaveri tökkäsi meitä vähän siinä ulospäin, mutta ei se sit onneksi loppupeleissä haitannut, että mentiin takaisin siihen samalle paikalle, mistä lähdettiin, että semmoista se kilvaa jo välillä on, että siinäkin vaiheessa joutuu vähän aikaa miettimään, että ei tämä nyt ihan näin pitänyt mennä, mutta koitetaan jotain muuta. Ja tosiaan niin kuin sanoin, että hevonen käyttäytyi tosi hienosti, että on välillä tosi semmoinen meneväinen hevonen, että se vähän tuhlaa itsensä siinä, mutta tänään oli oikein rauhallista tekemistä. No taulu on päässyt vähän risaseen kuntoon, hevosen kyvyt kyllä tiedetään. Minkälaiset ennakkotiedot sä sait tänään hevosesta? No joo, että Jyväskylässä ajoin sitä tuossa jo ja se teki siellä hyvän juoksu, oli neljäs ja kyllä sen Tommia jo viimeksi ja Tomminkin kehui, että hevonen oli hyvän tuntunut. Että se on tosiaan vähän semmoinen ailahtelevainen, että sen päivää on tosiaan vähän vaikea aina sitten arvioida, mutta yleensä se on hyvä juttu, kun se on vaan niinku rauhallinen ja näin, että se tosiaan osaa olla aika rajukin kaveri, että sitä joutuu enemmän vaan hillitseen kuin pyytelee, mutta niin kuin sanoin, tänään oli tosi rauhallista tekemistä. No Hannu, sitten vielä viimeinen kysymys. Kerro vähän yleisestä tunnelmasta tänään. Täällä on hyvin väkeä paikalla. Miltä se tuntuu tuolla radalla aurinkoisena keskiviikkona laskee? No tosi hyvältä, että kiva, että ihmiset on lähtenyt liikkeelle ja varmasti ainakin terassi näyttää tosi kivalta, että toivottavasti on lämmintä ja kylmää juomaa, niin eiköhän sielläkin pärjäile, että itse joutuu olemaan töissä, mutta ehkä joku kertoo tännekin. Lämpimät onnittelut Hannu Torvinen, Neme ja Iceman. Neme ja Stable Oy omistaa Isto Kuisman valmentaa. Onneksi olkoon. Keskitti. Viisi minuuttia lähdön kuusi esittelyyn. Neme ja Iceman voittaja kierroksille vielä. Taksi Helsinki oli nimikko tai yhteistyössä tässä lähdössä. Tulerestys 11, Neme ja Iceman 10, eli C7, Credit to Easy 11, 10, 7. Voittajan kerroin 6,36. Siellä kertoimet 2,87, 1,75 ja 7,87. Kaksari tasan 10, Trojekka 712,16.